Alright, moi kaikki, tässä on Igun Russia ja tässä vaihteeksi taas suomenkielinen jakso. Tässä jaksossa me tutustutaan venäläisen, mä en tiedä, onko tämän, Sankt Petersburg TV-ohjelman, eli Pietari TV-ohjelman, Puls Goroda, eli kaupungin syke, ohjelmaan suomalaisista rajakaupungeista sen jälkeen, kun rajat on mennyt kiinni ja turismi on niin kuin pysähtynyt Suomen ja Venäjän välillä. Tai Venäjästä Suomeen välillä erityisesti. Jos olet uusi kanavalla, niin mä kuvaan Pietaria, venäläistä arkea mun kanavalla, myöskin suomalaista Pietaria, venäläistä Suomea, erilaisia jaksoja. Käy klikkaamassa subscribe, niin pysyt kuulolla, mikä on meininki. Eli tällä videolla katsotaan, mitä Suomesta sanotaan Venäjällä nyt. Alright, siellä katsellaan Suomenlahdella. Onko tämä Suomen itse asiassa? Ikkuna Venäjällä vai mikä toi on? Не за границу, съездить финку, прокатать визу, и вот диалог, цель вашего визита в Финляндию, шайба. Пожалуй, истинный смысл одинаково понятен только фину и петербуржцу. Eli hän mainitsee erilaisia syitä käydä Pietarissa, ja tässä oli muun muassa, mitä hän mainitsi, mitä mulle tuli, minkä mä kuulin parhaiten oli, että prakatit visu, eli käydä saamassa leimat passiin, jotta siellä on joku juttu, että jos sä hankit viisumin Venäjältä Suomeen, tai siis suomalaisen viisumin, niin sun pitää käyttää käydä maassa tasaisesti, jotta tavallaan ensi kerralla helpottuu sen saaminen, muuten itse asiassa päinvastainen voi tapahtua, ja sitä ei enää niin kuin myönnetä enää. Ja tietenkin Suomi on tyypillinen suosittu matkailumaa venäläisille, aina ollut. Suomen turismin on käynnistänyt itse asiassa Aleksanteri ensimmäinen Punkaharju, tsekatkaa mun video siitä aiheesta. Ja sitten mitäs muuta, venäläiset turistit Krimin sodan aikaa 1850-luvulla oli se juttu, mikä käynnisti isosti suomalaisen matkailun ja suomalaisen niin kuin maan sisäisen matkailun, oli kylpylöitä sun muuta, mutta siitä lisää mun tutkimusmatkalta mun omasta jaksosta. Koska olimme aina enemmän kuin vain naapureit. Ja nyt kun katsotaan улицы и метро, закрытые магазины, такого местные не видели никогда. No, nyt on ehkä radikalisoidusti sanottu, että tyhjät kadut ja kaupat, kiinni olevat kaupat, sellaista ei ole imatralaiset ikinä nähnyt. No mä oon eri mieltä, että tossa on tyypillinen suomalainen kaupunki, kaikki on kiinni ja jengi ei ole ulkona. Ja kyllä onhan se masentavaa mun mielestä siis, mutta en ehkä pistäisi kuitenkaan ihan tota kuvamatskua rajojen kiinni olemiseen. Terveisiä kaikille täältä. Nyt puhuu imatralainen Ella Nieminen. Kaikki nämä ikkunat, tyhjät kaupat, ei aamu kybältä eikä ole ihmisiä missään. Eihän se näyttänyt hyvältä. Hän sanoi, että toi Imatra on pietarilaisten oma Maldiivi kohteensa, että käydä esimerkiksi kylpylässä, mitäs muuten ne sanoo vielä. Ja vielä vähän aikaa sitten se oli niin mahdollista. Is the national wonder of Finland. Tässä on Imatran propagandaa. Niin любимых среди петербуржцев место, где когда-то отдыхал Александр III. Сегодня tossa paikassa Imatralla itse Aleksanteri III:kin on lomaillut, oleskellut, ja kyllähän se on näin, että itse asiassa mä rakastan historiaa ja tutkinut venäläistä historiaa Suomessa, niin aika moni kaupunki siis on saanut
on hyötynyt tsaarien vierailuista ja kunnioittaa vieläkin historiallisilla niin kuin, nähtävyyksillä niitä paikkoja, alkaen niin kuin Aleksanteri ensimmäisestä aina Aleksanteri kolmanteen, jopa ehkä Nikolai toinenkin Virolahden reissut. Nikolai toinen matkusteli reilusti vähemmän syvemmällä Venäjällä Suomessa. Pysyttäydy lähellä Pietarin Venäjän imperiumin ja Venäjän kuuluvan autonomisen suurruhtinaskunnan rajojen lähellä Virolahdessa. Muun muassa hän kävi erittäin usein. Nyt tänä päivänä näköjään venäläinen turisti on haluttu turisti. En tiedä. Kyllä varmasti on näin, että itärajan kaupungit kaipaavat turisteja, että ei sinne kovin moni muu ehkä mene, vaikka toivoisivat niin. I'm from Russia. Can I spend weekend in your hotel? Yes, if you can get through the borders. Jos pääsette rajojen läpi, no problem, ehkä. Jos pääsee rajoista, pääsee majoittua, näinhän se on. Да, хочешь теперь попасть в Финляндию, пройди визово-пограничный квест. Граница закрыта. Jos haluat päästä rajan yli, niin sun täytyy quest, mikä se on niinku tämmönen, mä en muista mikä on quest nyt suomeksi, mutta siis se on tämmönen suuri koettelemus päästä rajan lävitte, niin käy sen läpi, jos haluat päästä Suomeen. Ja näähän se ei ole kovin yksinkertaista, turistiviisumilla ei nyt pääse ylipäätään, että pitää olla joku hyvä syy, laillinen syy päästä maahan. Тишина. Такого здесь никогда не было. Tällaista ei täällä ikinä ollut. No, tässä oli korona-aikana aika laillakin tällaista, ja itse olin ensimmäistä joukossa, jotka sitten matkusti 21 takaisin Pietariin, ja se oli mahdollista mulle. Mutta 2020 oli hirveä vuosi. Tot все и офисы были городов и Лапинранты и Лахти, а сейчас ну да кого все пустое. Это Костя, русский фирма. Тоссо он suomalainen, venäläinen suomalainen. Когда-то сюда он приходил каждую неделю концерты. Hän tuli tänne joka päivä ennen. Nyt ei kaikki ole kiinni. Tossahan on Suomi-talo, jonka olen myöskin kuvannut ulkoaan. Tämä sijaitsee talli, suurella tallikadulla, Большая Конюшенная kadulla. Ja nytkin siellä on kiinni, ja muun muassa suomalainen, mikä Pietari-instituutti on mennyt nyt kiinni, kun rahoitus oli lopetettu. Tai oliko se näin? Hän puhuu ystävyydestä. Hän järkkää tämän matkaa, missä tulee 60 ihmistä. Jotain suomalaisia, jotka ennen matkusti Pietariin. Ja moni, jotka ei ikinä ollut Pietarissa. No joo. Hän tekee sitä, koska hän tietää lapsuudesta, että pietarilainen ja suomalainen, venäläinen ja suomalainen ovat ystäviä. Eikä välttämättä mitään viinamatkailua. Joo, vodka-tuuri vuodat 1989. Onneksi se, tai aika tyypillinen suomalaisten matkailutapa toisaalta, oli kyseessä Viro, Latvia. On toki monipuolistunut nyt, ja viinakulutuskin laskee joidenkin kohderyhmien keskuudessa. Ja tässä on Tonki, mäkin on kuvannut, tuossa on Pietari, Viipurin Družba Gostinica, eli hotelli Ystävyys, missä mä oon myöskin kuvannut. Laitan linkkiä muuten alle, kunhan muistaa. Se oli ensimmäinen pysäkki sitten Siellä on hyvin korkea-äänistä venäläisoppaiden suomen kieltä. Ja tosiaankin aika paljon sisämaan matkailijoita, näin oli munkin huomio, että mä pysäytän tämän. Näin mäkin huomasin, kun kävin 21 viimeksi kuvaamassa ja pyörimässä Viipurissa. Itse asiassa oli mun eka kerta. Niin siellä oli tosi paljon pietarilaisia lähialueiden matkailijoita. Et näin se yleensä on. Viipuri, Suomen rajakaupunki, kyllä Viipurissa, Pietarista tulee jengi oikein isosti. Siellä on kuitenkin yhden maan verran asukkaita.
Tässä oli Saratovosta joku kaveri ja niin päätti tulla tänne. Mutta tuotteet mongolialaista. Tämä on tämä ehkä tietty ongelma Venäjällä, että liikaa ulkomaiden tuotantoa, eikä oma tuotantoa niin kuin on niin kuin rinnastettavissa. Mutta nyt se on vähän muuttunut varmasti sanktioiden myötä. Hän muistaa aikat, kun Lössi osti tavaraa ennen vanhat euro oli niin, anteeksi, markka-aikaa, niin sai niin paljon ruplia, että porukka, niitä oli koreittain niitä rahoja. Siitä haluttiin rakentaa kuulemma joku patsaskin siitä tai sellaista. Täällä oli ennen siis tasaisin väliajan tyyppi, jotka tarjosi rahaa vastaan, vodkaa tai muut. Ja tässä on muuten Gostinny Dvor. Täällä tarjottiin jengille. Porukka teki hyvää rahaa, maksoi. Tarjosi ylihintaista tuotetta. Ленинградской милиции был частью системы купи-продай и не забудь поделиться с правоохранителем. Евгений Вышенков, 80-й сотрудник спецотдела Ленинградской милиции. Он работал с интуристами. Hän oli neuvostoaikaan miliisi ja hän työskenteli inturistien kanssa, eli näiden suomalaisten turistien kanssa. Suhteet oli kaikki kaikessa, näinhän se on Venäjällä edelleenkin. Oli tärkeää tietää, mitä sä suhtaudut kehenkin. Ja suomalaista ei pidetty Pietarissa turisteina, vaikka pukeutui hyvin, ne oli jotenkin oma tyyppi, oma henkilö, venäjäksi voidaan sanoa svoi. Ja nyt hän kertoo, että joku historioitsija, mikä tämä ei ole, asiantuntija kertoo, miten turistit, suomalaiset turistit pukeutuu ennen vanhaa. Nyt pakko pysäyttää hetkessä. Nyt on kuitenkin pakko todeta, että on surullista, että nytten joudutaan puhumaan jo nytten tässä vaiheessa tätä rajojen sulkeutumista ja matkailun loppumista puhutaan jo niin vahvasti tästä historiasta. Ja mitä enemmän joutuu puhumaan historiasta, niin sitä vähemmän on kerrottavaa nykyhetkestä, niin siltä vähän nyt tuntuu tässä. 80-luvun alussa alkoi jo punk-tyyli alkoi pikkuhiljaa levitä, ja he näkivät sen niin kuin vahvemmin suomalaisten kautta. Мы всегда пытались понять друг друга. Финны старались разгадать тайну русской души и снимались в кино. Это русский менталитет и характер. Kovasti koitettiin elokuvissa siis niinku osoittaa, näyttää venäläistä henkeä, sielua katsojille elokuvien muodossa ja tossahan on Ville Haapasalo just starailemassa. Venäjä tuntee hänet edelleenkin tuosta klassikkoelokuvasta Rybalka. Ja tässä on Горячий финский парни on jäänyt elämään. En tiedä, oliko sitä ennenkin vai mistä se on. Että siis kuumaveriset suomalaiset, eli siis sarkasmia. No, nyt päästään nykyhetkeen, kyllä. Melkein. Nyt suomalaiset on laittanut rajan kiinni, ja mitä meidän suhteet muotoutuu tulevaisuudessa? Ja tässä todetaan hyvin ehkä sinisilmäisesti jollain tapaa, että oli mikä tilanne tahansa, niin Suomi ja Venäjä kyllä ovat yhdessä, niin kuin viitaten varmaan ystävyyteen ja tämmöiseen kylläkin. Että se on niin kuin kohtalo ja niinhän se onkin, että olemme naapurimaita ja kyllä juttu on niin, että toimeen on tultava ja kompromisseja löydettävä. Nuvarov, Puls, Gorda. Näin, tässä oli video
venäläisestä näkökulmasta pietarilainen kanava Uudisgoroda teki. Tässä oli mun tämmöinen videon analysointi teille. Kommento alas, mitä mieltä oot, mihin tämä johtaa, mitä tulee tapahtumaan, tuleeko takaisin turismimme ja mitä se vaatii. Ja käyttäydy myöskin kommenteissa. Hävyttömyyksiä mä en suvaitse. Tilaa tietenkin kanavaa, tässä on Eagle in Russia ja pitkästä aikaa suomenkielinen jakso. Moi moi!